Mie on Valtosen Pyry. Terve, terve. Haluaisin lähteä Valion joulupussiin, että pääsisin Rovaniemelle joulupukin valtakuntaan viettämään joulun ja rauhoittumaan perheeni luokse. Joulun ohjelma on varmaan se, että syön ihan liikaa pullaa ja kaikkia muita jouluruokia ja kaikkea, ja olen vaan. Hei, erittäin hyvää huomenta, ystävät! Mä oon siis Tinni, mä tuun tuolta Radio Suomi-popilta ja yritän pitää tän homman läjästänä. Ja nyt heti tähän alkuun, mulla on teille yllätys. Tää on aivan hyvä homma, nyt Jyväskylässä ollaan ja vajaa 10 tuntia jäljellä. Oikein lämminhenkinen ja mukava tunnelma. Ja tästä hyvä tulee. Tässä bussireissussa on ollut ehkä niin kuin parasta semmoinen, että on saanut semmoisen mahtavan irtautumisen arjesta, että se kontrasti siitä Helsingin hälinästä sinne Rovaniemen rauhaan ei ole tullut silleen, näin jos olisi lentokoneella mennyt, niin se olisi tullut suoraan päin naamaan, vaan se, että tässä on tasaisen tahtiin voinut unohtaa kaikki työstressit ja hälinät ja sitten pikkuhiljaa valmistautua siihen rauhoittumiseen. Ja semmoinen oikein mukava yhdessä oloa ja hyvää ruokaa, se on ollut mukavaa kyllä. No, terve, terve! Hyvää joulua kaikille ja onnellista uutta vuotta. Kiva, kun toitte pojan kotiin. Yes.